Joo, eli se on niin kuin uusi vuosi. Raketit lentää jossain tuolla taustalla ja uuden vuoden lahjana paskablogista niin tulee blogipostaus. Ette nimittäin voi kuvitellakaan, että mikä oli syynä siihen, että ei ole tullut viikkoihin mitään. Syynä on nimittäin se, että tämä mahtava Uber-puhelin ja kännykkä ja videokamera ja mikä ikinä tämä onkaan, niin tämä oli kadoksissa. Kyllä. Se oli hävinnyt ja eihän nyt minkään korvikkeisiin tyydytä. Tämä on ainut, millä tehdään näitä juttuja, niin hyvää uutta vuotta. Itse ajattelin tänään olla ihan kotona, katsella parvekkeelta raketteja, juoda kuohuviiniä, syödä nakkeja ja no en tiedä mitä. Kertokaa te, mitä te teette uutena vuotena aina. Ajatteko te autoa? Toi urpa tuo. Äijä voisi olla ampua raketteja juomassa kumppaa tai seisoo vaikka parvekkeella, niin ei. Ajan autolla. Saatana avispaska.